Yes. Ja nyt sitten päästiin aloittelemaan. Eli tosiaan lämpimästi tervetuloa kaikki tänne Singan asiakaswebinaariin. Mahtavaa, että olette kaikki päässeet linjoille. Meillä on tässä seuraavan tunnin aikana tulossa kaikkea mahdollista Singaan ja karaokeen liittyvää mielenkiintoista sisältöä. Meillä on täällä Niklas Nyström, Singan myyntipäällikkö, Juho Kokkola, meidän tuotevastaava, Olli-Veikka Moilanen, meidän Suomen myynnistä vastaava myyntipäällikkö. Sitten meillä on Susanna Jäntti, meidän Customer Success Manager, ja sitten on Luca Gargano, joka on tämä Singan sisältö vastaava. Ja tosiaan käydään asioita läpi, ja olisi tosi mahtavaa myös, jos te yleisö pääsisitte mukaan osallistumaan, eli jokaisen puheenvuoron jälkeen sitten täällä on tämmöinen kysymyssessio, ja voitte tuolta löytyy tuollainen chat-ikkuna, niin sitä chatin kautta voitte laittaa kysymyksiä tulemaan, tai sittenhän on olemassa tuommoinen, että voi nostaa kättä pystyyn siellä yleisössä tuollainen käden näköinen painike, niin tehkää itsenne näkyväksi, niin otetaan sitten myös yleisökysymyksiä mukaan. Mutta pitemmittä puheitta täällä ollaan jo valmiina. Ai niin, kaikkein tärkein. Sä piti sanoa, että minä olen karaoke-keisari Heikkinen ja mulla on suuri ilo ja kunnia toimia tämän webinaarin isäntänä. Ja vielä kerran kaikki oikein paljon lämpimästi tervetuloa minun ja koko Singan tiimin puolesta tänne Singan asiakaswebinaariin. Yes. Ja tosiaan, mitä tosiaan käydään läpi, niin tosiaan tuoteuudistuksia, Singan katalogia ja kappaleita, miten saadaan Singasta kaikki ilo ja hyöty irti, ja sitten vielä vinkkejä ja trendejä tulevaan karaoke-kesään, ja sitten vielä ihan sokerina pohjalla käydään läpi Singan brändilähettiläs ja Singan viestintäosiota. Mutta pidemmittä puheitta aloitellaan ja päästetään tässä heti meidän tuotepäällikkömme Juho Kokkola ääneen. Ole hyvä, Juho. Kiitoksia. Morjesta kaikille. Ja tosiaan käydään alkuun vähän läpi, mitä tuolla Singa Pro-tuotteen puolella on tullut uudistuksia viime aikoina, ja sitten vilkaistaan myös vähän tulevaa kohti, että mitä on luvassa. Eli mitä nyt on tehty, niin me ollaan taustamusiikin hallintaa selkeytetty. Eli nyt pystyy sieltä Singan asetuksista niin yhdistämään lukuisia eri taustamusiikkipalvelun tarjoajia Singaan, ja niitä voi sitten sieltä yhdestä paikasta hallita. Ja tosiaan voi ottaa käyttöön taustamusiikkipalvelun ja tarvittaessa vaihtaa myös niiden välillä, jos on useampi käytössä. Tällä hetkellä integroidut palvelut on meidän oma Singa Radio, sitten myöskin DJ Online sekä DJ Online Stream Factory, eli voi rakentaa kappalekohtaisia striimejä, sekä myöskin sitten Oracle Sound. Ja mikä nyt on työn alla, niin ollaan just paraikaa integroimassa Soundtrack Your Brand taustamusiikkipalvelun tarjoajaa. Sitten ollaan parannettu meidän hakutoimintoa, eli entistä relevantimpia tuloksia tulee hakusanoilla etsiessä, ja myöskin nyt uudistus on, että pystyy lyriikoilla etsimään. Eli jos kappaleen nimi ei ole mielessä, niin sanotuksillakin pärjää, niin löytyy oikea kappale. Sitten ollaan tehty parannuksia hitaan nettiyhteyden kanssa toimivuuteen, eli Pron soitin on striimaava, ja myöskin sitten näitä taustakuvien latausta on optimoitu niin, että biisi lähtee mahdollisimman nopeasti soimaan, ja loput sitten ladataan matkan varrella. Myös offline-tilaan on tullut parannuksia, eli nyt on priorisoitu paremmin järjestystä, missä kappaleet ja ladataan sitten lokaalisti laitteelle, eli suositummat ja käyttäjän kielen mukaiset kappaleet sitten ensin. Sitten mitä on tulossa, niin me uudistetaan meidän käyttöliittymää Singa Prossa ja parannetaan laulujen löytymistä ja hakua, ja tuodaan kelaus myöskin tuohon karaoke-soittimeen. Jonohallinnasta ja jonon näkyvyyttä ollaan parannettu ja hallinnasta tehty helpompaa. Ja myöskin mainosten hallintaa parannettu karaoke-kappaleiden välillä. Ja sitten tähän itsepalvelukaraokeen, eli niin sanottuun karaoke box-tilaan on tehty myös, tai ollaan tekemässä myöskin parannuksia. Ja katsotaan vähän, miltä nämä alustavat designit näyttää sitten ihan käytännön tasolla.
Eli tosiaan mitään näissä kuvissa ei vielä lukkoon lyöty, mutta haluttiin tässä vaiheessa jo avata, että minkälaisia uudistuksia on tulossa. Eli tähän näkymään, mitä sitten henkilökunta käyttää siellä teidän laulupaikassa, niin tosiaan nyt ollaan siirtämässä jono tuohon vasemmalle puolelle ja annettu sille tilaa sitten ihan koko iPadin näytön korkeuden verran, eli on enemmän näkyvyyttä siihen, minkä verran kappaleita on tulossa. Sitten oikealla puolella ollaan kasvatettu vähän itse niin kuin soittimen kokoa, näkee helpommin mitä siellä ruudulla pyörii, ja sitten selkeytetty myös noita hallintanappuloita, eli play ja pause, ja sitten myöskin kappaleen alkuun meneminen tai sitten skippaus seuraavaan biisiin. Sävelkorkeutta pystyy ja tempoa sitten säätämään tuosta reaaliajassa ja myöskin sen karaoke-kappaleen sitten volyymiä, jos niikseen. Ja sen alapuolella vielä sitten taustamusiikille oma hallinta, että voi laittaa sen päälle tai pois päältä ja sitten hallita sen volyymia siitä myöskin. Sitten kun täppää playeria, niin siitä kasvaa toi timeline, mistä voi sitten sormella sitä biisiä sitten kelata edes tai takaisin. Sitten jos jonossa olevaa laulua sipaisee vasempaan, niin sieltä aukeaa sitten muutama eri vaihtoehto, eli voi siitä sitten kappaleen heti laittaa jonon kärkeen tai sitten hännille, kummin haluaa, tai poistaa. Sitten hakunäkymää, eli kun klikkaa tuosta sitten hakukenttää, niin siitä aukeaa sitten tällainen näkymä, josta pystyy valitsemaan sitten joko kielen perusteella tai genren perusteella, mikäli niin haluaa, tai sitten tuolla on myös erilaisia laululistoja ja erilaisia sit suosituimpia kappaleita ja muuta tarjolla, tai sitten ihan vapaa sanahaku, mistä voi sitten hakea haluamaansa biisiä. Ja sitten kun kappaleen laittaa jonoon, jos saa seuraavan, niin tällainen ilmoitus sitten tulee tuohon alareunaan, että kappale on lisätty jonoon, ja mikäli haluaa sen heti soittaa, niin voi siitä sitten painaa myös kappaleen käyntiin vaikka heti. Sitten asiakkaat tosiaan lähettää laulutoiveita jonoon, ja ne ilmestyy tämän näköisenä ilmoituksena sitten tuohon jonon alareunan. Tässä näkyy, että 2 uutta laulutoivetta, jos siitä painaa, niin sitten näyttää tältä, eli pääsee sinne laulutoiveosioon, josta voi sitten ne hyväksyä tai hylätä, ja mikäli hyväksyy, niin sitten kappale siirtyy jonon perälle. Sitten jos mainokset on päällä, eli kappaleiden välissä halutaan niitä näyttää, niin tulee tämä näkyy, että mainokset siellä pyörii, ja mikäli haluaa sitten heti jatkaa laulua, niin voi tuosta painaa jatka karaokea, niin sitten homma jatkuu. Muuten mainokset pyörivät sen verran, kun niitä on asetettu, ja sitten karaoke jatkuu. Ja mennään vaan eteenpäin. Mikäli autoplay on päällä, niin sitten lähtee biisi heti soimaan, mutta mikäli ei ole, niin tulee tosiaan tämä näkymä, missä sitten näkyy seuraava laulaja screenillä, ja sitten aloitekappale-painikkeella voi pistää laulun soimaan. Sitten tosiaan meillä ollaan Suomen ulkopuolella aika paljon ollut nyt kasvua tällaisella itsepalvelukaraokeella, ja ollaan siihen kehittämässä kans nyt vähän parempaa ratkaisua, eli tehdään tästä meidän Singa Pron hakunäkymästä sitten näihin itsepalvelukaraokeihin, eli niin sanottuihin karaokebokseihin sitten tämän tyyppinen, eli tuodaan lauletumpia kappaleita ja suositumpia artisteja ja tiettyjä laululistoja tähän esiin, mistä voi nopeasti löytää laulettavaa, tai sitten voi saman tyyliin, mitä nähtiinkin tuossa aikaisemmin, niin hakea sitten ihan tekstihaulla mieleistä kappaletta. Ja myös tässä hakunäkymän pohjalla on sitten tämä niin kuin tällainen pienennetty soitin, eli siitä pystyy sitten pysäyttämään ja jatkamaan ja kelaamaan tai skippaamaan ja sitten myöskin säätämään laulun asetuksia ja näkemään jonon ja sitä hallinnoimaan. Ja tämän tyyppisiä juttuja ollaan nyt niin kuin design-vaiheessa ja tosiaan kuten sanottu, niin vielä on niin kuin alustavia, mutta näitä ollaan jonkin verran nyt palloteltu meidän asiakkaiden kanssa ja tällaisiin ratkaisuihin päädytty, niin tosiaan tuotepuolelta ei mulla muuta päivitettävää. Nyt jos on jotain kysymyksiä, niin sopii toki esittää. Yes, kiitokset Juholle tästä näin. Tosiaan tuolla chatin puolellahan voi näitä kysymyksiä laittaa. Täällä yksi kysymys on tullut, että milloin Pro tulee tietokoneelle, eli milloin Singa on tietokoneella saatavissa? Oikein hyvä kysymys. Tosiaan tällä hetkellä Singa Pro
on vain iPad-applikaatio, mutta me ollaan myös tehty tällaista protoilua ja vähän ajettu tätä iPad-applikaatiota myös sitten Mac-tietokoneella, ja se vielä ei ole ihan siinä vaiheessa, että homma pelittäisi niin sanotusti täydellisesti, mutta ihan lupavalta vaikuttaa, niin vielä en osaa sanoa toki mitään aikajanaa, mutta toki ollaan niin kuin herkällä korvalla, miten Applenkin puolella homma kehittyy, niin heti kun vaan pystytään, niin toki voidaan sitten sitäkin mahdollisuutta tutkia, mutta tällä hetkellä, jos tietokoneella haluaa Singa Business Prota käyttää, niin se ei onnistu, mutta Singa Business Lite tosiaan sitten selainversiona toimii, mitä voi koneella ajaa. Yes, eli tosiaan tätä Singan kevyt versiota voi käyttää myös sitten selaimella. Jes, katsotaan, tulee sitten vielä lisää kysymyksiä. Eli tosiaan chatin kautta voi laittaa tai sitten voi nostaa digitaalista kättä pystyyn, niin otetaan tänne esiintymislavalle suoraan, pääsee verbaalisesti esittämään tämän kysymyksen. Jos tietysti tulee missä vaiheessa tahansa tässä webinaarin myötä tulee kysymyksiä, tulee vasta myöhemmin mieleen, niin voi sittenkin kysyä. Jos ei nyt tuu, niin mennään sitten eteenpäin. Mutta tosiaan mennään sitten eteenpäin, ja seuraavanahan meillä on Luca Gargano, Singan sisältö vastaava, kertoo meille vähän Singan karaoke-katalogista ja karaoke-kappaleista. Ole hyvä, Luca. Lava on sinun. Kiitos, karaoke-keisari Heikkinen. Terve kaikki tähän webinaariin osallistuvat. Ja vaikka se just äsken sanottiin, niin toistetaan vielä nyt heti perään, että tuohon chatti-ikkunaan voitte laittaa kysymyksiä ihan tässä pitkin tämän lähetyksen ja vastaillaan niihin sitten melkein jopa sitä mukaan, kun niitä tulee. Kerron teille nyt hiukan näistä karaoke-kappaleista, miten ne Singaan tulee, ja niin kuin valtaosa teistä kenties jo tietää, niin Singa on siis jakelija, pääosin jakelija, eli me emme hirveästi tee itse näitä karaoke-taustoja. Meillä on myös vähän omaa karaoke-tuotantoa, kerrotaan siitä kohta lisää, mutta 3 eri lähteestä nämä pääosin tulee, ja ehdottomasti tärkeimpänä on tämä karaoke-valmistajien katalogit, ja niin kuin näette, tuossa on listattuna tärkeimpiä kotimaisia katalogeja. Nämä on kaikki Singassa jakelussa. Meillä on siis kaikki Laulavan koiran ja Finhitsin ja Powerin ja Magnumin ja Tatsin ja Sävelpajan karaoket, ja ulkomaisia isoja katalogeja, tunnettuimpia maailmalla on britti Sunfly ja kanadalainen Stingray, joka pitää sisällään entisen Sound Choicena tunnetun sarjan, myös britti Vocal Star ja jenkkisarja Cyber Sound. Mana Banana on taas erikoiskatalogi, jossa on tämmöistä saksalaista musiikkia 80-90-luvulta enimmäkseen, myös muuta eurooppalaista, ja esimerkiksi tuo Tropical Zone, joka on mainittu, on taas sitten keskittynyt lattarimusiikkiin, monta tuhatta biisiä espanjan ja portugalin kielistä, ja tällaisia katalogeja me jakelemme ja etsitään ympäri maailmaa aina uutta, lisää jaeltavaa. Ja tämä selittää myös sen, minkä takia meillä on sitten mahdollisesti joistakin kappaleista monta eri versiota, koska tietysti isoimmat hittibiisit on kaikkien isojen karaoke-valmistajien tekemänä, niin siellä sitten käyttäjä voi itse valita, että kenen versiosta tykkää enemmän missäkin, minkäkin biisin kohdalla. Toinen aivan koko ajan kasvava merkittävä asia on nämä originaalitaustat, eli kyseessä on siis ihan alkuperäiset taustat, jotka on siis karaoke-versioita, jotka on miksattu näistä oikeista levyversioista. Tuossa tuli kysymys saman tien, että kuinka paljon suomalaisia kappaleita on viimeisen vuoden aikana julkaistu suunnilleen. Niitä julkaistaan eri viikolla vaihtelevasti kymmeniä tai satoja, noin 60 kotimaista biisiä kuukaudessa on ehkä semmoinen keskimääräinen arvio. Aktiivisin kotimainen tuottaja on tämä Laulava koira, mutta myös esimerkiksi Finkkaria tulee just tänään on julkaistu molempia
useampi laulavan koiran kappale ja muutama Finkaraoke. Ja täydennystä muuten vanhoihin katalogeihin tulee myös koko ajan. Esimerkiksi Poptoria ja Karaoke-tähteä on vielä julkaisematta. Osa näistä kappaleista on semmoisia, että niitä pitää tosiaan yksitellen manuaalisesti julkaista, niin täältä pusketaan ulos koko ajan näitä. 60 kotimaista kuukaudessa on arvio. Sitten tosiaan nämä alkuperäistaustat, joista puhuin, niin niitä on historiallisesti ollut joitain Suomessa, mutta voisi sanoa, että varsinaisesti tämä ei ole ollut ihan kauhean yleinen tapa. Poptorilla meillä on joitakin just semmoisia iskelmäartisteja, jotka on tehneet suoraan sekä normaalin levyn että karaoke-version, ja sitten kiitos reilu vuosikymmenen takaisin Heavy Karaokeen, niin meillä on esimerkiksi Sakara Records, joka julkaisee Mokomaa ja Staminaa, niin he tekee usein suoraan alkuperäisesti myös karaoke-versiot, mikä on mahtavaa. Ja Singalla meillä on Apulantaa, Ruusuja, Maustetyttöjä, tosiaan lähes kaikki The Rasmus-levyt. Ulkomaisia artisteilla, jotka on tehneet, meillä on muun muassa ruotsalainen Browsing Collection ja Rednecks, mikä on hauskaa, että Rednecks on pistänyt niitä alkuperäistaustoja, jotka soi tuolla Ysärifestarilla myös Singaan. Mutta tosiaan meille kannattaa laittaa kyselyjä näistä kappaleista, ja otamme yhteyttä sekä karaoke-valmistajiin että jossain tapauksessa levyyhtiöihin ja artisteihin. Tuolla on tullut kysymys, että miten saadaan lisää suomenkielistä hittimusaa originaaleina mukaan. No, esimerkkinä mainittu Laude Tähkä, Irina ja Sanni. Nämä on tietysti kaikki artisteja, joilla on iso levyyhtiö takana, ja tämmöinen sen alkuperäiskappaleen tekeminen karaoke-versioksi, se vaatii aika monta eri lupaa, että siinä täytyy olla siis sen levyn tuottaja ja kustantaja, jakelija, levyyhtiö. Tavallaan koko kaiken se, mikä liittyy tähän lauluun, niin pitää olla mukana siinä, ja ylipäätään se, että tehdään tämmöinen remix-versio, se on itse asiassa remixi tämä karaoke-versio, niin sanotaan näin, että jos sekä artisti että levyyhtiö on erittäin innoissaan karaokesta, niin on todennäköisempää, että siitä voidaan saada originaaliversio. Mutta näistä kaikista kotimaisista isoista hittilauluista niin tehdään myös nykyään erittäin laadukkaat karaokeversiot erittäin nopeasti. Et sikäli niin kun iso kumarus näiden meidän karaoke-valmistajien suuntaan. He tekevät huolellista työtä vauhdikkaasti. Ja sitten vielä tämä meidän oma tuotantomme, mainittakoon, että meillä on parisataa kappaletta, yli 200, sanoisinko 230 kappaletta on nyt julkaistu Singan omaa karaoke-katalogia. Siinä me keskitytään nyt Pohjoismaihin lähinnä sen takia, että meillä Suomessa on rakastettu karaokea jo parikymmentä vuotta, 30 vuotta, mutta jostain kumman syystä meidän nuo läntiset naapurit, niin siellä olisi ollut paljon pienimuotoisempaa tämä toiminta, ja esimerkiksi niin kuin ruotsalaisia karaoke-biisejä ei ole vielä läheskään yhtä monta tuhatta kuin suomalaisia, ja Singalla on mainiosti käyttäjiä myös Ruotsissa, ja koko ajan on enemmän myös Norjassa ja Tanskassa, joten me ollaan sitten haluttu tietysti heille tuoda vähän paikallista laulettavaa, ja katsotaan, kuinka Singan oma katalogi tästä kasvaa pikkuhiljaa, mutta nyt tosiaan, jos laulatte uusia hienoja Melodifestivaalin biisejä, niin ne on todennäköisesti meidän omaa Singa-katalogia. Voidaan vaihtaa slaidia. Kun puhutaan näistä biisimääristä, niin siinä teille on nyt yksi luku. Jos mietitään, missä oltiin vuosi sitten, kun oltiin jo aloitettu etätyöt koronan takia, niin sen jälkeen just katsoin, että noin 10 000 uutta biisiä ja jokunen tuhat sitten eri valmistajien versioita lauluista, jotka meillä oli jo, on tässä vuoden sisällä syötetty. Ja tosiaan sanoisin, että enimmäkseen noita ulkkareita, Cybersoundia, Stingrayta, Tropical Zonea, eli englannin ja espanjan kielisiä on julkaistu tässä lähiaikoina. Noin 700 kotimaista biisiä mä oon laskenut, että on julkaistu tasan vuoden aikana, eli se 60 per kuukausi on aika hyvä arvio. Ja satoja eri
valmistajien versioita tietysti, koska me otamme nämä kansiot kokonaan käyttöön. Tästä päästään kätevästi aiheeseen biisitoiveet, josta on usein paria virheellistä mielikuvaa ihmisillä. Ensimmäinen virheellinen ajatus on se, että kaikki maailman biisit on olemassa karaokena. Sen kun julkaista vaan. Et miksi te ette julkaise niin kuin Matti ja Tepon ekan levyn kaikkia lauluja karaokena? No niin. Ja sitten toinen tähän liittyvä virheellinen ajatus on se, että me Singalla valitaan, että mitkä laulut me halutaan julkaista ja mitä ei. Niin, kuten tiedetään, nämä ei kumpikaan pidä paikkaansa, eli siis ensinnäkin maailman miljoonista ja miljoonista biiseistä vain murto-osa on olemassa karaoke-versiona. Ja karaoke-version tekeminen, sen valmistaminen kestää aikaa ja maksaa rahaa, että se ei tapahdu niin kuin tällä tavalla sormia napsauttamalla. Ja voin myös tästä kotimaisesta kappaleesta luvata, että joka ikinen karaoke-versio, joka saadaan käsiimme, niin julkaistaan välittömästi. Tietysti, koska meidän kotimarkkinat on ne, jolle halutaan kaikki tarjota välittömästi, plus että suomalaisia karaoke-lauluja lasketaan kuitenkin tuhansissa, se, että ne, montako niitä yhteensä on. Eli siis kaikki tuotut biisit, jotka on olemassa karaoke-versiona, julkaistaan kyllä välittömästi. Ja tietysti sitten ne, mitä ei löydy karaokesta tai mitä meillä ei ole mahdollista julkaista, niin niitä metsästetään ihan kissojen ja koirien avulla, eli käydään läpi karaoke-valmistajia, välitetään toiveita heille, käydään läpi myöskin levyyhtiöitä ja artisteja, jos on semmoisia toiveita, jotka olisi mahdollista saada alkuperäistaustoina. Ja tosiaan meille tulee paljon toiveita sisään, ja kaikki toiveet luetaan, ja mä jaan niitä vähän niin kuin tietysti kotimaiset erikseen, ja sitten englanninkielisiä, katon, niitä tulee tosi monesta katalogista tosi paljon, ja sitten näitä muunkielisiä, niin huomioidaan vähän sen mukaan, että missä meillä on laulajia ja missä meillä Singa on käytössä. Mutta tosiaan mä aina vertaan tätä meidän ihanaa katalogiamme pullaan, joka kasvaa koko ajan, että paljon tulee uutta ulos joka ikinen viikko, kuten huomaatte. Ja siellä välissä on sitten myös joitain rikkinäisiä lauluja. Se on tuo viimeinen kohta tällä sivulla. Miksi ne on joskus rikkiä, mitä sille voi tehdä? Joskus ne eivät ole synkassa tai siellä on kirjoitusvirheitä, kuten olette huomanneet. Ja näissä on aika monta erilaista syytä, miksi saattaa livahtaa Singaan lauluja, jotka ei välttämättä toimi, tai jos on joku pieni feelu. Iso osa niistä on semmoisia, että me saadaan ne korjattua itse, ja osa on taas sellaisia, että täytyy ottaa karaoke-valmistajan yhteyttä ja pyytää heiltä uusi versio. Mutta tämä toimii myös erittäin hyvin Singassa, että kun ilmoitatte meille, että versio on rikkinäinen, niin laitetaan se välittömästi korjattavaksi, tai sitten otetaan se pois sieltä ilmoilta, jos sitä ei saa heti korjattua. Miksi niitä rikkinäisiä sinne livahtaa, niin on esimerkiksi sellaisia päiviä, että julkaistaan 430 laulua yhden päivän aikana, niin niitä ei olisi fyysisesti edes mahdollista soittaa kaikkia läpi, puhumattakaan siitä, että miten silmät ristissä sitä olisi sitten täällä sisältövastaavalla. Mutta kiitos kaikki karaoke-laulajat ja karaoke-juontajat, jotka ahkerasti raportoitte aina silloin, kun tämmöisiä pikku viilattavia asioita on. Saisiko se viimeisen slaidini tässä vaiheessa, ja kysykää ihmeessä lisää, jos haluatte sisältöön liittyvää asiaa kysyä. Kaikki te karaoke-ammattilaiset, jotka olette tässä linjoilla, niin voin kertoa myös, että mun sähköpostini on luka@singa.com, niin kaikki toiveet saa laittaa myös suoraan minulle sähköpostilla, jos asiakkaat kysyy, että miksei tätä laulua ole, niin pistäkää tulee vaan, ne menee listalle. Listoista puheen ollen yksi Singan kotikäyttäjien tärkeimpiä mainioimpia ominaisuuksia, nämä omat laululistat, ja nyt syksyllä on tulossa vihdoinkin tämä odotettu uudistus, eli ne saadaan myös sinne ravintoloihin käyttöön, eli näihin Pro check-in-tabletteihin, eli toisin sanoen asiakkaat voi valita ravintolassa laulettavaa paitsi esittäjän tai laulun nimen perusteella, niin myös näiltä meidän tekemiltä
ennakkolistoilta. Meillä on yli 100 listaa tehtynä, näitä niin sanottuja virallisia singalistoja, ja siellä on siis monella eri tavalla jaoteltu näitä lauluja, kerätty genreittäin tai erilaisten juhlapäivien ympärille tai muuten muokattu. Ja tämä on toinen asia teille kaikille niin kuin, ammattilaisille, jos teille tulee mieleen joku spesifi lista, joka singasta puuttuu, laittakaa viestiä, niin tehdään sellainenkin, jos tarvii vaikka joku kaikki tietyn urheilulajin biisit tai kaikki biisit, jossa mainitaan joku sana tai muuta. Niin näitä on hauska kerätä ja usein niistä saa laulajat inspiroituu katsomaan, että hei, että vedetäänpä vaikka tältä listalta kaikki biisit tänään läpi. Sellaista. Tuossa lukee, mitä seuraavaksi tapahtuu. En minä tiedä, mitä seuraavaksi tapahtuu. En ole sillä tavalla ennustaja. Sen osaan sanoa, että Singassa jatkuvasti tulee uutta materiaalia ulos, kuten tähänkin saakka on tapahtunut. Että hyvä meininki jatkuu ja pulla kasvaa. Tämmöistä sisällön osalta kysykää toki nyt tai myöhemmin, jos on kysyttävää. Mahtava, kiitos Luka. Erittäin tyhjentävä tietopaketti Singan ehkäpä tärkeimmästä asiasta, eli sisällöstä ja niistä biiseistä. Nyt voi tosiaan laittaa kysymyksiä tulemaan, tai sitten jos tulee vielä tuossa myöhemmin kysymyksiä, niihin vastaillaan tässä matkan varrella. Oli toki Lukalta oli sen verran pöydän putsaava puheenvuoro, että mitä tuohon enää lisäämään. Mutta kiitokset Luka, aivan mainio meininki. Mennäänpä sitten eteenpäin. Meillä on seuraavana Customer Success Manager, eli asiakasmenestyksestämme vastaava henkilö. Suski täällä odottaa kädet täristen omaa vuoroa päästä kertomaan Kyllä. omasta ammattitaidostaan ja mitä kaikkea hän täällä tekee, vain jotta teillä Singan asiakkailla olisi kaikki hyvin. Joten olepa hyvä Suski ja kerro. No kiitos. Tervetuloa mun puolesta myöskin. Eli ihan tällaisen muistin virkistyksen vuoksi käyn läpi tässä tätä meidän hallintasivustoa ja sen hyötyjä, mitä nyt ehdottomasti kannattaa kiinnittää siellä huomiota, koska nyt ollaan kohta pääsemässä siihen pisteeseen, että nuo rajoitukset lähtee pois ja saadaan auki niitä ravintoloita ja ihmisiä sitten sinne lauleskelemaan. Eli tämä on varmasti myös hyvin tuttua kaikille, eli pääsy sinne tosiaan tapahtuu sieltä admin.singa.com-sivustolta ja Singa Proon tunnuksilla. Ja tosiaan mitä hyötyä, niin parempi näkyvyys asiakkaillenne, sieltä voi laittaa mainostekstiä tai sitä kuvaavaa tekstiä siitä teidän laulupaikasta. Sinne voi asettaa kuvan, niin kuin tuossa on mallina muutama esimerkki, ja sitten tietysti aukioloajat, että asiakkaat tietää sitten, milloin sinne saapua paikan päälle. Sitten sieltä kautta myöskin käytössä toi Singan markkinointimateriaali. Siellä on linkki, mitä kautta voi sitten haaskella noita kuvia ja kaikkea mahdollista. Ja sitten omien mainosten hallintamahdollisuus. Ja kuten tuossa jo mainitsin, niin kirjautuminen helposti tuosta admin.singa.com löytyy myös meidän nettisivujen kautta sieltä ihan ylhäältä. Eli business-sivustojen yläreunasta kirjaudu kohdasta hallinta. Ja sitten seuraava slaidi, niin tosiaan laulupaikan näkyvyydestä, eli sieltä voi tosiaan muokata aukioloajat hyvinkin helposti ja nopeasti eri tilanteiden mukaisesti, asettaa kuvia laulupaikasta houkutellakseen erilaista kävijää sinne laulupaikkaan, ravintolaan, baariin. Sitten sieltä löytyy tosiaan se linkki Singan markkinointipaketin sisältöön, mistä voi sitten käydä latailemassa Singa-logoja. Ja sitten meillä on nyt päivitellään noita uudet kappalejulkaisut logoja. Ja sitten sinne on tosiaan biisijulkaisut tuli just äsken sanottua, ja sitten niitä voi tosiaan laittaa sinne somekanaville, nettisivuille tai ihan vaikka mainoksina pyörimään sinne isoille ruuduille. Plus sitten vielä lisättiin tuossa nuo ohjeet, miten lisätään, mitkä voi tulostaa sieltä, miten lisätään toi laulu sinne laulujonoon. Ja sitten seuraava slaidi sieltä. Eli mainokset näkymään ja helppo käyttää sieltä samaisesta paikasta. Eli sinne voi lisätä niin paljon mainoksia kuin haluaa, ja sillä saadaan tietysti lisänäkyvyyttä
tuonne ravintolan sisälle sinne asiakkaille isoille ruuduille pyörimään. Ja mitä sinne kannattaa laittaa, niin totta kai mitä tahansa siellä ravintolassa tapahtuu. Ja tarjouksia ja kampanjoita, tilaisuuksia, teemapileitä, ihan mitä vaan. Ja mainoksien näkyvyyttä on helppo sieltä käydä myöskin säätelemässä. Ja mainokset voidaan ajastaa eri ajankohtina näkymään sekä mainoksen näkyvyyden aikaa pystytään myöskin muuttelemaan sieltä. Tarkemmat ohjeet tosiaan löytyy sieltä help.singabusiness.com ohjesivustolta myöskin, eli ei hätää, tässä ei ollut ihan kaikki ohjeistukset. Ja sitten viimeisenä vielä toi asiakaspalvelu, eli me ollaan tässä vuoden aikana saatu vähän muutoksia sinnekin, eli meillä on uusi puhelinnumero, kannattaa tallentaa siitä ylös, ja ei hätää, tämä löytyy myöskin meidän nettisivustolta. Eli tosiaan sähköposti on pysynyt samana ja toi nettisivusto ohjeartikkeleihin niin on samat. Ja sitten meillä on lisäyksenä uusi WhatsApp-yhteys. Tämä on siis eri kuin mitä meillä tuossa hetken aikaa sitten olikin käytössä, niin se edellinen kannattaa pyyhkäistä pois sieltä puhelimesta ja laittaa tämä sinne tilalle. Eli tosiaan nyt on helpommin käytettävissä. Sitten lisättiin myös tuohon Singan sinne Singa Proon sisälle help-osioon toi chatti takaisin, se parempi chatti, mitä pystytään käyttämään sitten ihan karaokenkin soidessa siellä. Eli sinne vaan sitten viestittelemään Aspan kanssa, jos tulee joku hätä. Sitten laskutuksen sähköpostiosoite tuossa muistutuksena, eli sinne otetaan sitten vastaan kirjallisena kaikki laskukysymykset tai laskuasiat. Ja reunassa näette sitten tuon aukioloajan tällä hetkellä. Ja tosiaan huomioiden kaikki nuo erikoispäivät sun muut vaikuttaa tosiaan asiakaspalvelun aukioloaikoihin. Ja kysymyksiä voi laittaa tai lähettää suoraan tuonne asiakaspalveluun. Kiitoksia omasta puolestani. Tässä oli kaikki tällä kertaa. Kiitokset tuhannesti Suski. Ja tosiaan nyt on taas mahdollisuus laittaa kysymystä sisään Suskille, jos joku jäi vielä mietityttämään. Tai sitten voi suoraan olla tonne Singan asiakaspalveluun yhteydessä, niin Suski ja muut meidän iloiset asiakaspalvelijamme ovat sitten vastaavat sun kysymyksiin saman tien. Jes, hetkinen, täällä on kysymys. Katsotaanpa. Eipä se ollutkaan kysymys, vaan täällä Suskia tsempataan, että hyvä Suski, olihan se kyllä hyvä veto. Mutta jes, mennään eteenpäin. Suski, asiakas, tyytyväisyysmanagerimme, kiitokset sinulle. Seuraavana lisää asiakastyytyväisyyttä ja menestystarinoita, nimittäin myyntipäällikkömme Niklas Nyström on seuraavana asettumassa lavalle ja olepa hyvä Niklas. Lava on sinun. Terve kaikille ja kollega OV mun kanssa kertoo vähän karaokekesän trendejä, tietynlaisia erilaisia konsepteja. Eli jos me mietitään esimerkiksi Suomen tilannetta, niin Suomessa on tämmöinen perinteinen stage-karaoke, on ollut se juttu ja on edelleen. Me toimitaan myös Suomen ulkopuolella, ja nyt jos me mietitään koko Eurooppaa, niin on nähtävissä hyvin paljon erilaisia karaoke-trendejä, jotka lisääntyy, ja on lisääntynyt viimeisen 2 vuoden aikana voimakkaasti. Ja silloin me puhutaan nimenomaan näistä itsepalvelukaraokeista. Ja itsepalvelukaraoket voi jakaa muutamaan eri ryhmään, eli erilliset niin sanotusti party-karaoke-tilat, jossa yleensä tunnelma nousee todella korkealle, jengillä on hauskaa, juomaa menee, ja se ei ole täysin tämmöinen perinteinen stage-karaoke-kokemus. Ja nämä on yleensä asiakkaille maksuttomia, eli jos me myös mietitään sitä, miten kuluttajien käyttäytyminen on muuttunut, niin kuluttajat, etenkin milleniaalit, niin etsii jatkuvasti tosi paljon erilaisia ärsykkeitä. Eli yökerhon ravintolakokonaisuuksissa niin me nähdään myös hyvin paljon erilaista aktiviteettia ja tiloja. Tämän lisäksi ulkomailla, joka varmasti on rantautumassa Suomeen, Suomi tulee monesti näissä asioissa Ruotsia 1, 2, 3 vuotta jäljessä, ja me on myös nähty tämmöisiä karaokehuone-ravintoloita.
Me ei välttämättä puhuta ainoastaan ravintoloista, jos on pelkästään erillisiä karaokehuoneita, mutta nimenomaan viihdekokonaisuuksia, joissa yksityinen karaokehuone on osa tätä viihde- ja ohjelmakokonaisuutta. Sen lisäksi... Mä hyppään tässä myöskin vähän mukaan laineen, eli OV tässä, morjes. Tuohon yksityisiin rafloihin liittyen tosissaan kyseessä voi olla ravintoloita tai, niin kuin Niklas sanoikin, monipuolisia viihdekeskuksia, joihin ne voi olla mitä vaan, trampoliinipuistoista, escape roomeja, elokuvateattereita, hotelleja, joihin sitten nämä karaokehuoneet yhdistyvät mukaan. Mutta myöskin siis ihan suomalaisesta näkökulmasta katsottuna myöskin ihan normaalit baarit myöskin ovat siis aktivoituneet tässä kovasti. Just näin. Ja Suomessa me ollaan nähty jo muutamia tämmöisiä yksityisiä karaokehuoneita. Ennen kaikkea tämmöisiä harjoittelukoppeja, mutta tulevaisuudessa myös, me kerrotaan teille tästä ihan hetken kuluttua, myös vähän tuosta business-mallista, eli miten tällä ravintola pystyy tehdä rahaa. Ja näiden lisäksi jo viime kesänä nähtiin, mutta terassi- ja ulkoilmakaraoke on kova sana. Kustannustehokas, helppo tapa tarjota karaoke, etenkin nyt korona-aikojen jälkeen. Mut katsotaan vähän lisää näitä keissejä. Siinä OV, haluatko vähän esitellä noita erilaisia karaokehuoneita, bilehuoneita ja niitä konsepteja? Eli loppujen lopuksi puhutaan aika simppelistä kokonaisuudesta. Joo, eli tässä muutamia visuaaleja meidän eri asiakkailta. Tuolta osa on länsinaapurista Ruotsista, osa sitten etelämpää Euroopasta. Taitaa olla yksi esimerkki myöskin UK:sta tuossa. Eli huoneet itsessään eivät ole yleisesti kovin suuria. Toki huonekoot vaihtelevat 3-4 henkeä vetävästä huoneesta jopa 20-30 henkilön käyttövarattaviin isoihin tiloihin, jotka sitten tietenkin hinnoittelultaan eroavat näistä pienemmistä, mutta sitten kerta buukkauksen arvo isommallekin tilalle totta kai yrittäjällä voi olla hyvinkin suuri, vaikka itse booking rate, eli buukkausaste huoneella on vähän pienempi kuin noilla pienemmillä. Eli tarvitaan nopeasti kivan näköinen huone, mukavasti sisustettu, ei tarvita mitään suurta investointia siihen. Tarvitaan yksi ruutu, yksi iPad ja piilotettu pieni äänentoisto tuohon tilaan mukaan. Totta kai, ja langattomat mikit, niillä tietenkin saadaan se paras laulukokemus. Langallisilla tulee vähän säätöä. Sanotaanko näin? Mennään vaan eteenpäin. Nyt me avataan teille vähän tätä business-mallia karaokehuoneiden takana, nyt kun kyse on nimenomaan tämmöistä vuokrattavasta yksityistilasta. Ne on lisääntynyt huomattavasti. Me uskotaan vahvasti näiden kasvuun myös Suomessa, ja näitä tullaan näkemään lähivuosina paljon. Se johtuu, niin kuin aikaisemmin mainitsin, myös kuluttajien käyttäytymisen muuttumisesta ja siihen, että ihmiset tietyllä tavalla korona ja sen vaikutukset voi jäädä ihmisen käyttäytymiseen ja siihen, että etsitään myös sille kaveriporukalle, työporukalle yksityistila, jonka jälkeen ehkä ilta jatkuu sitten syömään, juomaan ja bilettämään. Mutta ei pelkästään näihin koronaan liittyviin asioihin, vaan myös siihen, että tarjota omalle kaveriporukalle tila, pitää hauskaa. Kyllä. Ja se on uniikki tapa. Anteeksi, mä heti tähän vielä. Me ollaan tähän ajat huomioon, että ollaan nyt tälle sopivasti eri tiloissa, niin tämä meidän keskustelu tulee tälleen sopivan päällekkäisesti. Pahoittelut tietenkin siitä. Mutta siis tuohon vielä, puhutaan karaokehuoneiden peruskonseptista vielä nopeasti suomalaisesta näkökulmasta, niin ajallisesti ne piikkitunnit itse asiassa karaokehuoneiden osalta on vähän ennen näitä suomalaisten karaokeen, niin kuin Stan Stake-karaokeen piikkitunteja. Eli ne sijoittuu ne kovimmat puukkaustunnit sinne keskiyön tienoille, mutta ennen keskiyötä.
Eli tällä tavoin myöskin Suomen kannalta, niin suomalaisen kuluttajakäyttäytymisen osalta niin äärettömän mielenkiintoinen konsepti tulevaisuudessa. Jatkan vaan. Kyllä. Sitten jos mennään myös tähän, eli miten näillä tehdään rahaa, niin yleensä ne on 2 eri mallia. Eli se on vuokra, se on joko huonekohtainen tai käyttäjäkohtainen. Tai toinen, että se paketoidaan osaksi juomatakuuta. Eli on se sitten tämmöinen bartab, eli sen hinnan, sen karaokehuoneen vuokralla sulla on krediittiä itse baaritiskille, tai että se paketoidaan osaksi juomapaketti kokonaisuutta. Miksei juomapaketti? Ruokapaketti myös. Niin kuin opetuskävijöillä huoneiden koot vaihtelee, yleisimmät huoneet on 4-10 asiakkaiden huoneita. Myös magea juttu liittyen tähän on se ennakkomyynti. Eli tällä tavalla pystyy tehdä myyntiä vuokrien ja juomapakettien osalta ennakkoa keskellä viikkoa tulevalle viikonlopulle. Huoneet on täysin automatisoituja, eli niiden operoiminen ei vaadi lainkaan henkilökuntaa. Eli se on täysin itsepalvelumalli asiakkaille, joka asiakkaille tulee palvelun käyttäminen tutuksi noin 5-10-15 sekunnissa. Luvut varmaan kiinnostaa teitä. Seuraavassa slaidissa te näette lukuja suoraan meidän asiakkailta, eli miten he tämän kokonaisuuden on paketoinut. Kertainvestointi, jos me mietitään tämmöistä karaokehuoneen kokonaisuutta, niin on, jos tila on valmiina, niin alkaen 1 500 eurosta 10 000 euroa. Ja 10 000 eurossa me jo puhutaan siitä, että huone tehdään käytännössä tyhjästä äänieristysten kerran. Ehkä yksi juttu, joka tulee teille uutuutena, on se, että jos ravintolalla on jo karaoke-lisenssi Singalta ja tulee uusia lisenssejä saman anniskelualueen sisälle, niin seuraavat lisenssit on -50% ensimmäisen lisenssin hinnasta. Ja tämä perustuu tekijänoikeusmaksuihin. Eli tekijäoikeusesiintymismaksut karaoke-osalta on huomattavasti edullisemmat, kun kerran se teosto- ja grammes-maksu siitä kaupallisesta karaokesta on maksettu. Yleinen velotus sit asiakkailta, mitä peritään, on noin 10-20 euroa tunti. Tämä riippuu hyvin paljon myös kaupungin ja alueen ja ravintolan sitten hintatasosta sijainnista. Meillä on paljon erilaisia kokemuksia erilaisilta alueilta, maista, kaupungeista, niin me mielellään autetaan teitä myös konseptoimaan teidän kohteeseen parasta kaupallistamista niin hinnan kuin tuon kokonaisuuden osalta. Hinnoittelua käytiinkin tuossa vähän läpi, mutta tässä on esimerkkilaskelma huoneen käytöstä, jossa on vuokrattu 8 tuntia per viikko, jolloin kuukausittainen vuokratulo on yli 3 000 euroa sen karaokehuoneen osalta, ja heidän lisämyynti noihin huoneisiin juomapakettien osalta, niin keskiarvollisesti meidän asiakkailla Ruotsissa on ollut esimerkiksi 2400 euroa kuukaudessa. Eli se alkuinvestointi tehdään takaisin hyvinkin nopeasti meidän ja meidän asiakkaiden kokemusten mukaan. Ja mikä on ehkä ollut hieno juttu, niin on ollut se, että yli 50% niistä asiakkaista varaa sen karaokehuoneen uudestaan 6 kuukaudenkin sisällä. Okei, tässä puhutaan myös paljon, että se voi olla yritysporukka, kaveriporukka, tiimiporukka, minkälaisia tiimipäiviä, mutta se on ollut tosi hieno juttu nähdä niin meille ja meidän asiakkaille. Ove, tuleeko sinulla tähän mieleen myös? Säkin olet paljon auttanut esimerkiksi nyt Saksassa uutta karaoke, tämmöistä huoneravintolaa, niin tietysti jotain ideoita meidän kuuntelijoille ja katsojille. Joo, pientä siis tosissaan tuohon esimerkkilaskelmaankin viitaten, niin se mistä yrittäjät on kiinnostuneita ja myöskin solmivat lankoja yhteen hyvin nopeasti, on tosissaan tuo ennakkomyynnin ja sitten itse siinä eventissä, siinä tapahtumassa tapahtuvan myynnin yhdistäminen keskenään, eli se kokemus sieltä, että ennakkomyynnit, okei, ne tehdään ennakkoon, ne on siellä valmiina, kun tämä buukkaus alkaa, mutta ne menee nopeasti. Ja sen jälkeen tehdään lisätilauksia, ja se on myöskin, siis tämä yhtälö on sellainen, minkä yrittäjät ovat huomanneet hyvin kannattavaksi tässä konseptissa.
mikäli vaan just tilat antaa myöten tehdä näitä huoneita. Muita sitten totta kai huoneiden teemoittaminen erilaiset, voi seurata trendejä tai keskittyä ihan, huoneethan voivat periaatteessa ne voi edustaa musiikkityylejä, artisteja, kulttuuria, on se sitten, karaokehan tulee Japanista, niin esimerkkinä tällaista tuota teemaa, tai sitten kääntää se ihan niin kuin tämmöiseen paikalliseen kulttuuriin sopivaksi. Olisi siisti nähdä Suomessa tällaisia pop-huoneita tai heitetään vaikka klamydia, koska meillä on Singassa paljon klamydia originaalina ja Vesko on hieno mies, niin tällaisia juttuja, jotka sitten resonoi hienosti suomalaisessa yleisössä. Just näin. Muuta sitten, no mennään eteenpäin tässä. Mä luulen, että meillä tulee vielä muutama setti tässä, jotka liittyy seuraaviin voitteihin. Joo, ja nämä on sellaisia asioita, jos mielellään niin autetaan nimenomaan sen kokonaisuuden ja konseptin kanssa. Et jos teillä tulee mitä tahansa kysymyksiä, niin meille voi aina laittaa sähköpostin tai soittaa tuonne meidän numeroon, niin mielellään sitä kokonaiskonseptia teidän kanssa käydään myös läpi. Ja ylipäätään sopiiko se teille? Kyllä. Mä otan yhden vielä tässä. Me ollaan saatu kysymyksiä täällä. Eli mä kysyn, Niklas, ja sä voit vastata. Mä kaivan sen vielä täältä esiin. Eli otetaan tämmöinen kysymys täältä. Se oli tossa, että onko meillä Suomessa paikkoja, jossa pääsisi testaamaan tämmöistä itsepalvelukaraokea? Joo, hyvä kysymys. Niitä on useampia, mutta meillä ei ole vielä tämmöistä tähän dedikoitunutta karaoke-ravintolassa useita huoneita. Itsepalvelukaraokeita on erilaisia, eli löytyy tämmöisiä harjoitushuoneita eri puolilta Suomea, löytyy näitä bilehuoneita ja yksityisiä karaokehuoneita. Mielellään laittakaa meille sähköposti tai chattiin nettisivuilla, kertokaa missä päin Suomea te ootte, niin me ohjataan teidät siihen lähimpään ravintolaa, niin voitte sieltä sitten käydä katsomaan, että miten se kokemus sitten käytännössä ja konkreettisesti toimii, niin me kuitenkin osataan helpommin ohjata teidät siihen lähimpään itsepalvelukaraokepaikkaan, niin pääsette kokemaan, mitä se käytännössä on. Kyllä. Ja kertokaa teistä vähän lisää, että missä sijaitsee. Me osataan antaa sitten myöskin relevantteja esimerkkejä muualta päin Eurooppaa, että kaikki asiakkaamme Suomessakaan ei ole välttämättä suurkaupungissa, jossa on 2-3 miljoonaa asukasta, vaan pienempiä paikkoja, mutta ei hätää, meillä on esimerkkejä kaiken kokoisista kaupungeista, tai tämä meidän pienimmät semmoiset kunnat, kaupungit, jossa on tämmöisiä karaokehuoneita, joissa saadaan toimia palveluntarjoajana softan osalta, niin niitä on. Ne taitaa olla, olikohan 4000 asukasta pieni paikka. Kyllä. Karaokehuoneista me mielellään puhuttaisiin tosi pitkään, mutta mennään nyt näihin myös muihin kesän konsepteihin, eli terassi-ulkoilmakaraokeihin. Ei tarvitse sen enempää käydä läpi, mutta se on oikeasti helppo. Mikä on kiva, että jos ei valmiiksi esimerkiksi ulos äänentoistoa, niin tällä hetkellä tapahtuma-alan AV-alan firmat on ollut myös vaikeassa tilanteessa, kuten me ja te, ja heiltä saa tosi hyviä vuokrauspaketteja terassiäänentoistoa. Singa-lisenssi, jos haluaa pitää samaan aikaan sisällä, niin ulos se on myös se sama -50 €. Tai sitten voi käyttää, jos on eri aikaa, niin täysin samaa lisenssiä. Me voidaan tehdä teille terassilla vaikka oma laulupaikka. Ja hyödyntäkää niitä mahdollisuuksia. Kannattaa käydä katsoa singa.com/blog. Ja meidän blogisivusto, jossa on paljon vinkkejä myös terassikaraokea ja muuten myös paljon karaokeen liittyvää asioita, jos yritetään helpottaa just teidän työskentelyä, miten te saatte karaokeesta mahdollisimman paljon irti, niin kannattaa käydä katsoa se Singa-blogi, siellä on lisää tähän liittyen. Ja me voidaan myös ohjeistaa teitä oikeisiin suuntiin, eli näihin erilaisille ohjelmatarjoajafirmoille ja äänentoistovuokrauksiin, niin kertokaa siinäkin, että missä päin olette, mihin tarvitsette terassikaraoke, niin ne mielellä ohjataan teidät oikeaan suuntaan. Yksi juttu, jota me käydään teidän kanssa vielä läpi, on se, että
karaokehan saa tällä hetkellä laulaa, vaikka on laulu- ja tanssikielto. Tämä on varmistettu avilta, mutta kriteerit on tiukat. Eikä sitä ole helpoksi tehty, mutta se on mahdollista. Ja tässä käydään läpi, että miten. Eli numero 1. Terassilla saa laulaa niin paljon kuin sielu sietää, myös stagella, kunhan pidetään näistä turvaväleistä huolta. Mutta sisällä karaoke on myös mahdollista. Muuten pätee samat säännöt kuin muutenkin rajoituksissa, eli istumapaikka on tällä hetkellä oltava laulajalla. Laulamisen on tapahduttava omalta paikalta. Ja tämä tapahtuu niin Singa-ravintoloissa, että asiakkaat käyttää sitä Singa-appia omilta puhelimilta, selaa biisejä, laululistoja, laittaa lempibiisin jonoon, ja silloin henkilökunta tai karaokevetäjä tuo sitten puhdistetun desinfioitun mikrofonin asiakkaalle pöytään. Siellä on pari mikrofonia kierrossa, eli sitten kun laulu on laulettu, haetaan mikrofoni, tuodaan uusi seuraavalle laulajalle ja puhdistetaan se siinä välissä. Tästäkin saa meitä lisätietoa avilta, voi varmistaa näitä asioita, on heiltä varmistettu, mutta jos haluaa aloittaa itsepalvelukaraoken, ei itsepalvelukaraoke vielä, vaan tämän turvallisen karaoken, niin näin saa tehdä, kunhan nämä muutamat kohdat otetaan siinä huomioon, eli turvallisuus edellä mennään. Mielellään jeestaa tässä, että jos haluaa lähteä tätä konseptia jo kokeilemaan. Se me ainakin tiedetään, että asiakkailla on tosi kova ikävä laulaa sitä karaokea, niin näillä se on mahdollista. Siinä meidän osuus. Jos tulee kysymyksiä, voidaan vastata nyt tai jatkossa. Ove, onko sulla vielä meidän puolelta jotain? Muuten jatketaan sitten tuonne Keisarin. Mä lisään tuosta, kun otit tuon blogin esille, niin mä myöskin mainitsen myös meidän YouTube-kanavan, eli pistätte Singa Karaoke hakuun. YouTubesta löydätte tosi hyvää kontenttia sekä Open Stage karaokeihin liittyen, että myöskin vielä palaan noihin karaokehuoneisiin liittyen. Kieli on tietenkin lontaa eli englanti, mutta materiaali on todella hyvä ja antaa hyvää insightia tästä konseptista. Kiitos meidän puolesta ja oikein hyvät tsempit tähän kesään. Me uskotaan, että tästä tulee myynnillisesti huippukesä tämän kaiken jälkeen. Tsemppi, palataan. Jes, mahtavaa. Kiitokset OV ja Niklas. Hyvä tietopaketti noista. Ja tosiaan laittakaa vielä kysymyksiä tulemaan Niklakselle ja OVlle, jos jäi vielä jotain kysyttävää. Sällit mieluusti vastaavat ja auttavat juurikin teidän ravintolassa, miten saadaan Singasta ja karaokesta kaikki mahdollinen irti. Vielä heitään loppuun, käydään vähän tätä meidän Singan karaoke-lähettiläsohjelmaa läpi. Nimittäin siis meillähän on kerätty tämmöinen yhteisö tämmöisistä karaoke-elämäntapaa elävistä karaoke-harrastajista. Ja mahtava porukka saatu kasaan. Tämä homma lähti tuolta Facebookin karanteeni-karaoke-ryhmästä, joka me perustettiin tuossa pandemia alkuvaiheessa, ja sinnehän on nyt löytänyt tiensä jo 28 500 karaoken ystävää. Ja muun muassa sitten justiinsa nämä meidän karaoke-lähettiläät sieltä löydettiin ja kasattiin tämmöinen upea joukkue. Ja he siis levittää karaoke- ja laulamisen ilosanomaa tuolla sosiaalisessa mediassa ja sitten live-tapahtumissa. Ja toivon mukaan nyt, kun saadaan näitä tosiaan karaoke-ravintoloitakin auki ja toimimaan enenevässä määrin, niin myös sitten tuolla teidän ravintoloissa aktiivisesti tätä karaoke-meininkiä ja karaoke-kulttuuria edistävät ja luovat tämmöistä uudenlaista pöhinää ympärille. Ja tosiaan he on jo saanut tässä aikaiseksi muun muassa oman biisin, löytyy tuommoinen Singan karaoke-lähettiläät, biisi löytyy jo tuolta Singasta. Sitten he on myös ollut jo tässä kilpailemassa muun muassa Voice of Finland-kisoissa, oli useampikin meidän lähettiläs oli tässä kevään mittaan ja ihan sinne kärkikahinoihin asti pääsi ja erittäin mainiota meininkiä. Ja me Singan osalta me ollaan heitä tuettu näin erilaisin tuotelahjoin, tässä muun muassa meidän yksi lähettiläimme Juhani
poseeraa upeassa Singa-hupparissa ja pipossa, ja näitä ollaan heille lähetetty, halutaan kannustaa. Ja sitten on myös jakaa meidän tämmöisiä Singa Affiliate-koodeja, joiden kautta sitten uusista singaajista heille oma komissiokin sitten rapsahtaa sitä myötä, kun he saavat uusia singaajia tähän meidän lauluperheeseen. Mutta sen lisäksi tosiaan, että meillä on upeita laulajia, upeita karaoke-taiteilijoita tässä mukana, niin kaikkia mahdollisia karaoken parissa toimivia hyviä tyyppejä. Meillä on karaoke-juontajia, on siinä meidän porukassa, karaoke-lähettiläinen porukassa mukana, on karaoke-tuottajiakin on mukana. Ja tämmöistä verkostoa, mitä kautta he toinen toistaan pystyvät toisistaan hyötymään ja tekemään yhdessä. Tosiaan esimerkiksi tässä on elävä esimerkki tämä karaoke-lähettiläät-kappale, että he on löytäneet toisensa ja sieltä sitten karaoke-tuottajan messiin kanssa ja on saanut tämmöisen oman biisin tuotettua. Yes. Sitten sen lisäksi vielä meillä on tosiaan Singa Mediasta vielä muutama sana tähän. Pojat Niklas ja OV jo tästä Singan blogista kertokin jo aika muutamalla lauseella, mutta tosiaan meillä on tosi aktiivinen Singa-blogi, jossa me tuodaan esille kaikkea karaoke- ja karaoke-kulttuuriin liittyvää vinkkejä ravintoloitsijoille ja kaikille karaoken parissa toimiville, miten saada entistä toimivammaksi erilaiset karaoke-konseptit. Ja myös tuodaan tuolla blogissa tämmöisiä innostavia, inspiroivia meidän asiakastarinoita tuodaan. Meillä on olemassa muun muassa tämmöinen kuukauden karaokepaikka-postaukset, jos nostetaan aina joku kiinnostava karaokepaikka meiltä Suomesta tai sitten maailmalta, mistä voi sitten muut inspiroitua ja katsoa mallia ja fiilistellä. Ja sen tyyppisiä postauksia siellä. Ja sitten ihan myös meillä on B2C, eli meidän laulajille on myös omaa materiaalia sieltä, että tuommoisia erilaisia laululistoja. Esimerkiksi tässä näin meillä on case-esimerkkinä vaikeimmat karaoke-laulut. Yksi meidän suosituimpia postauksia löytyy muun muassa tässä näin, jonne on listailtu tämmöistä inspiraatiota herättävää matskua meidän noille B2C-seuraajillekin kanssa. Ja tosiaan yhteensähän nämä Singa Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, LinkedIn, TikTok-sivut sekä blogi ja uutiskirja, niin yhteenlaskettu kuukausittainen tavoittavuus on jo yli 100 000 karaoke-ystävää. Ja siellä mieluusti nostetaan myös kaikkia meidän ravintolayhteistyökumppaneita ja teidänkin ravintoloiden tämmöisiä menestystarinoita sitä myötä, kun teille tulee tämmöisiä inspiroivia case-esimerkkejä, mistä voidaan kirjoittaa ja nostaa niitä ylös, niin mieluusti teitäkin osallistetaan tähän meidän Singa Median pakettiin ja annetaan tuonne karaoke-kentälle innostavia esimerkkejä, joista sitten pystyy tämä koko karaoke-perhe ja karaoke-ekosysteemi hyötymään. Ja sekä laulajat, nämä meidän karaoke-lähettiläät, että sitten karaoke-paikkojen pitäjät ja kaikki karaokeen ja Singan parissa toimivat pystyy yhteen hiileen puhaltamaan ja pystytään viestimään toistemme tekemisistä ja oppimaan ja kehittämään palveluamme entistä paremmaksi. Niin se meillä on tässä isona ja kunnianhimoisena missiona, jotta Singa on nyt ja tulevaisuudessa maailmanlaajuisesti ykkös karaoke-brändi niin kotona olohuoneessa kuin sitten tuolla karaokepaikoissa, karaokelavoilla. Kotona treenataan, mitä enemmän lauletaan kotona karaokea, niin sitä enemmän lauletaan myös karaokea siellä karaoke-ravintoloissa ympäri maailmaa. Siihen me pyritään. Ja täällä on chatissa tullut muutamia kysymyksiä, eipäs olekaan muuten, kun täällähän vaan haipataan meininkiä, kun meininkihän on niin hillitön, ja sehän on, koska Singalla pelkästään meininki on hillitön.
Mutta hei, tässäpä pähkinän kuoressa kaikkia näitä upeita juttuja, mitä Singa tekee. Mahtavaa, että olette ollut messissä tässä meidän webinaarissa. Vielä, jos tulee jotain kysymyksiä, niin kysykää ihmeessä. Lava on tällä hetkellä auki ja vapaa, ja vapaata keskustelua voidaan heittää ilmoille. Onko meidän panelisteilla vielä jotain sanottavaa tähän loppuun, lisättävää, jotain mikä jäi vielä mieleen? Kysellään, että mistä tuon takin saa. Siis tämähän on karaoke-keisarin tämmöinen sotisopa tietysti, ja näitä ei ihan joka paikasta saa, koska nämä ovat jotain pitää jättää tähtipölyn mystisen verhon taakse, että näitä ei ihan kuule joka Alepasta löydäkään. Jes, katsotaan vielä, onko kyssäreitä. Eipä näytä olevan kyssäreitä. Mutta hei, jos tulee, niin laittakaa tulemaan, laittakaa meille henkilökohtaisilla sähköposteilla tai sitten tuonne Singa-asiakaspalveluun, niin sieltä sitten kanavoidaan kysymykset oikeille henkilöille. Mieluusti vastataan, mieluusti ollaan teidän kanssa aina messissä kehittämässä ja parantamassa suomalaista ja kansainvälistä karaoke-kulttuuria ja tehdään yhdessä näitä menestystarinoita, jaetaan tätä hyvää tietoutta ja kannustetaan toisiamme ja tehdään entistä parempia juttuja. Tämä on ollut hyvää aikaa, tämä korona-aika, pohtia ja kehittää tätä teoriapuolta, pohtia, että miten tehdään asioita paremmin ja hauskemmin. Ja nyt, kunhan nämä kaikki rajoitukset tästä pikkuhiljaa purkautuvat, me päästään laittamaan nämä toteen, nämä meidän upeat ideat, ja voidaan entistä paremmin saada nämä hommat toimimaan, ja entistä upeampia asiakasmenestystarinoita voidaan yhdessä luoda. Mutta hei, kiitoksia kaikille. Ei muuta kuin hauskaa kevään loppua ja kesän alkua, ja nähdään kuule siellä Singa karaokebaareissa, ja pidetään hauskaa ja pistetään karaoke raikaamaan. Kiitos paljon kaikille. Ei muuta kuin se on moro.